Tänään puhutaan vähän kameramyynnin romahtamisesta. Kaikki ne, jotka on seurannut kamera-alaa vähän laajemmin, eikä pelkästään valokuvaa, niin tietää, että kameroiden myyntimäärät on aika vaatimattomia verrattuna siihen, mitä ne huippuvuosien aikaan oli. Sipan sivuilta löytyy iso määrä tilastoa, eli päin 15 vuotta taaksepäin pystyy katsomaan, että paljonko mitäkin kameratyyppiä on myyty minäkin vuonna. Ja myöskin filmikameroiden osalta päästiin tuolle melkein 70-luvulle asti. Ja vähän kurkin niitä ja katoin, että minkälaisia määriä ne on ollut ja mitä ne tällä hetkellä on. Ja siellä on ihan muutamia mielenkiintoisia juttuja, mutta katsotaan ensin, että digitaalikameroiden huippuvuosi oli 2010. Silloin myytiin 121 miljoonaa kameraa. Ja järkkäreitä huippuvuonna 2012 myytiin reilu 20 miljoonaa. Ja pokkareiden huippuvuosi taas oli 2008, jolloin niitä myytiin 110 miljoonaa. Jos me katsotaan, paljonko pokkareita myytiin vuonna 2016, niin se oli 12,5 miljoonaa. Eli ollaan tultu 110 miljoonasta 12,5 miljoonaan. 8 vuodessa. Eli romahdus on ollut melkoinen. No sitten jos me ajatellaan digikameroiden osalta kokonaismäärää, niin siinäkin on melkoinen pudotus vuodesta 2010, jolloin myytiin 121 miljoonaa, niin nyt myytiin 2016 myytiin 24 miljoonaa. Eli siinäkin ollaan tultu niin kuin 100 miljoonaa kameraa vähemmän, josta tietysti suurin osa on niitä pokkareita. Ja miten sitten järkkäreiden osalta? Niin järkkäreitä on myyty 11 miljoonaa, tai 11,5 miljoonaa vuonna 2016, josta peilillisiä oli vähän reilu 8,5 miljoonaa, vajaa 8,5 miljoonaa, ja sitten taas näitä peilittömiä oli semmoinen reilu 3 miljoonaa. Ja nyt se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että on ennustettu, että 2017 niin ensimmäisen kerran järkkärit menee ohi pokkareiden. Ja tietysti tämä pokkareiden myynnin romahtaminen liittyy ihan suoraan kännykkämyyntiin, eli kännykameroihin. Eli 2007, kun se räjähti käsiin, kun tuli ensimmäinen iPhone ja siitä vähän muutama vuosi eteenpäin. Ja niinhän se näkyy, että se huippuvuosi oli 2008, jonka jälkeen se on lähtenyt melkoiseen syöksykierteeseen. Ja tämä on tietysti niin kuin kameran valmistajan kannalta ihan pahuksen ikävää, että töitä on vähemmän ja kameroit myydään vähemmän. Ja se on niin kuin ihan selvää, että ei voi niin kuin samalla henkilöstömäärällä tehdä tuota niin kuin 12 miljoonaa kameraa, mitä tehtiin 100 miljoonalla kameralle. Että se väkimäärähän on merkittävästi vähäisempi. Ja sitten on tietysti mielenkiintoinen aina katsoa sitten vähän tämä peilittömiä ja peilillisten järkkäreiden eroja. Ja peilillisiähän on myyty noin 3 kertaa enemmän vielä aikoinaan. Mutta sitten mä rupesin katsoa, että mitä esimerkiksi tammikuu 2017, joka oli tietysti viimeisin tilasto, niin tammikuussa 2017 myytiin 1,8 miljoonaa kameraa. Ja vastaavan aikana 2016 tammikuussa myytiin 1,9 miljoonaa. Et siinä on ihan pieni ero, hyvinkin pieni itse asiassa, kun tuo 1,867 000, jolloin siinä ei montaa eroa ole. Ja pokkaritkin on suurin piirtein pysynyt samassa kuin 2016. Mutta se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että järkkäreiden myyntimäärä tammikuussa 2017 oli suurempi kuin tammikuussa 2016. Ja vielä, mikä tekee asiasta mielenkiintoisemman, on se, että peilijärkkäreiden myynti putosi noin 63 000 kappaletta, kun taas peilillisten myynti on 100 000 enemmän kuin vuosi sitten tammikuussa. Ja tämä on mielenkiintoista. Sitten siellä oli vielä, näissähän aina tietysti, kun nämä on nyt myyntimääriä, tai on nyt se toimitettujen laitteiden määriä, mistä mä puhun tässä, jos todellakin tarkkoja ollaan. Mutta se, mikä sitten taas tekee kiinnostavaksi, on se, että sehän ei aina korreloi sen tietenkään rahamäärän kanssa, että sehän vaihtelee, että keskihinta nousee, keskihinta laskee. Niin jos ei nyt ihan väärin laskenut, ja mun täytyy tämä nyt niin kuin pienellä varalla sanoa, mutta näyttäisi siltä, että vuonna 2017 tammikuussa myydyn peilittömän järkkärin keskihinta on ollut korkeampi kuin peilijärkkärin. Ja myöskin se, että tammikuussa 2017 näitä peilijärkkäreitä myytiin 60% peilittömiä 40%. Eli aika lähellä ollaan niissä määrissä. Ja mähän jossain aikaisemmassa blogauksessa, niin tuolla tekstiblogin puolella, niin ennakoin jo, että 2014-2015 kääntyisi peilittömien eduksi. Mutta koska syöksykierre on jatkunut aika paljon, niin se ei ole vielä toteutunut. Et peilittömiä myydään sen 3-4 miljoonaa kappaletta vuodessa, niin peilillisiä myydään vielä semmoinen 8 miljoonaa. Et se ei ole vielä ihan kääntynyt, mutta nyt jos katsotaan tammikuun lukuja, niin ruvetaan olemaan kohta 50-50 niissä hommissa. Et saa nähdä, miten käy tämän vuoden aikana.
Että se on mielenkiintoista. Mutta se, mitä tässä tietysti on yksi iso asia, on se, että kuinka paljon tämä muuttuu. Sitten tässä on vain yhden kuukauden luvut, mutta se on mielenkiintoista nähdä, miten helmikuussa, että jatkuuko tuo peilittömien myyntimäärä vielä noinkin paljon. Että mistä mahtaa johtua, koska joulukuu 2016-2017 oli samanlainen ero. Ja nyt pitää sitten vielä muistaa, että nämä olivat koko maailmanlaajuiset lukemat, että nämähän vaihtelee sitten alueittain. Esimerkiksi nämä ei koske Suomea välttämättä samassa määrin, että Suomen lukuja en ole nyt tässä katsonut. Niitäkin voisi tietysti verrata jossain vaiheessa näihin maailmalle myytäviin kameroiden määriin. Mutta tämmöistä tällä kertaa ja ensi viikolla taas palataan asiaan. Moi moi!